me äitikö Ville ihan lähelle sinne. Vaihdetaan raita nyt tänne. Joo. Kuulitko? No. Ja hirveä kanssa, se on ilmavirtainen, niin se... Puomit on mennyt alas. Näkyykö sieltä alempaa pari? Ei. Näkyykö? Näkyy. Ai vitsi, tuoltahan ne tulla öykässä jo. Aika alkkakin oli tullut. Joo. Mä otan vaan sillä lailla, kun se tulee tohon, niin mä otan se. Nyt pois, jos hei, rakalla. Ei, kun mä otan tästä. Mä tuhun. Olet antanut mun ottaa sen kuvaa, mitä varten mä otin. Ota. Sitten Tarkka huutaa just kun mä varmaan ensin nousi ylös. Missä se sillä aikaa? Iso junana. Klassinen höyryvesi. Hävisikö? Mihin ne kolikot meni? Se vei mukaan. Täällä on Ei, tässä on kuulkaa, tässä on 20 senttinen. Se Mä meni vielä aika epäilen, että sileeksi 20 toi senttinen. euro. Tässä on joku kolikko tuolla. Täällä on. Kauan kuuma. Aha, sitten vielä yksi. Niin, aika lämmin. Meininki, kato jo. Vielä yksi. Toni, vielä yksi. Vielä lämpimiä. Se oli tännepänä se yksi se pienimpi. Ei oo. Ei uskotta tuli se lopussa. Vielä näkyy niin kauan se näkyy, kun ne tuuli tuonne Viistamoon. Löytyykö se? Se on varmaan tännempänä jossain. Savua ne jotain. Se oli ihan klapilla joo. Varmaan tännempänä jostain. Etis sieltä. Puu lämmit. Koivuklape siinä on. Oliko ne koivuhajua? Sen sotuhais. Kyllä se ihan puulla meni.